takana kolmantena Helenius. Diakonoski nelospaikalla. Ja mitäs tekee Henkka tässä vaiheessa saa edellä olevan kiinni, mutta ohituspaikkaa sitä ei toistaiseksi löydy. Joutsi vitossijalla tässä vaiheessa myöskin Kojola saavuttaa Kojon tuolla takakaarteessa ja nyt kolmantena oleva Helenius pyörähtää ja se avaa sen ovet Diakonoskille ja näin Henri nousee sijalle 3 ja on jatkopaikasta kiinni. Selaanko Kojola kovaa peliä tästä eteenpäin? Mennäänkö finaalipuolelle ja halutaanko Kojola ei tässä vaiheessa ota riskejä eikä ole syytäkään B-finaalin paikkaa. Se on sangen hyvä paikka tästä eteenpäin, sen sijaan Kojo tulee tästä menemään, jos ei ihan omiinsa mene tuohon A-finaaliin ja kyllä vain 4-4 Kojo A-han B-hen 8-2 Kojola ja sijoitus lähtöön 3-2.